No niin, Timi. Tiistaina Mariehamina. Mielessä mieli sinne lähdetään liikkeelle? Tosi hyvä, että hyvä voitto takana ja tiukka matsi tulee varmasti olemaan ja ei tule ole helppo, mutta mikä se parempaa, että saadaan vähän haastetta. Niitä kaivataan aina. Mariehamina on aina ollut vähän tiukkaa hongalla, niin mitä siellä sitten voidaan kääntää tuo kurssi takaisin voitten tielle? Taitaa olla se, tällä kaudella MIFK ei hävinnyt yhtään peliä siellä, jos muistelisin. Että on se on ihan selvästi niin kuin tosi vaikea vieraspaikka ja näin. Et varmasti puolustuksen kautta pitää lähteä ja pitää huolta, että omi se ei soi, niin sitten käydään hakemaan se 1-2 maalia sieltä, niin sitten haetaan ne 3 pistettä eka kertaa tältä kaudelta sieltä. Se olisi tosi kova suoritus.